Kiia on nyt vihdoin ja viimein tuolla leikkauksessa. Just äsken lääkäri käveli tuosta ohi suorittamaan sitä leikkausta. Ja vitsi, Kiia jännitti kyllä tosi paljon. No niin, mä pidin pikku evästä. On tässä kahvi, proteiinipirtelö ja sitten mulla oli täällä cashew-pahkinoita. Ja nyt mä täällä lähtin takaisin oottelemaan, että Kiia tulee leikkauksesta. Mä lupasin mennä lataa sen kännykkään, kun sillä loppui jo akku. Sen saattaa pois. Pitkä päivä takana, mutta nyt onnellisesti kotona. Kiia asettautunut mukavasti tonne sohvan nurkkaan. Ja Kiia sanoi äsken, kun mä kysyin, että ei oikeesti ollut niin paha, mitä Kiia pelkäs tätä päivää ja tätä leikkausta. Mun mielestä siis varmaan oikeesti pahinta oli oottaminen. Siis se leikkauksen oottaminen ja se, niin kuin sullakin, kun sä et ollut syönyt mitään, niin sitten 1:50 vasta sä pääsit sinne leikkaukseen, joka alkoi sitten vasta vähän kahden jälkeen. Niin. Ja sit Kiia myös oli sitä mieltä, että niinku inhottavaa tietenkin on nyt sitten, kun on kurkku vähäsen kipeä. Ei oo kuulemma niin kipeä, mitä ajattelin, mutta totta kai onhan se nyt kipeä. Mutta todella hyvin meni kaikki, todella hienosti meni kaikki ja on noin vaan niinku rautaisia ammattilaisia tuolla heräämössä ja leikkaussalissa kaikki. Että kiitos vaan kovasti hyvästä hoidosta ja huolenpidosta. Mutta täällä nyt otetaan rennosti ja parannellaan kurkkua. Ja sitten ollaan seuraavassa päivässä. Kello on jo 10:50 ja mäkin oon vielä yöpaita päällä. Ja Kiia just tuolta kömpi omasta huoneestaan syömään. Viime yö meni hyvin. Sä nukuit koko yön. Mä kävin yöllä muutaman kerran kurkkaamassakin. Niin mun piti oikein tulla sun lähelle, kun siis ennen tätä kitarisaleikkausta tai kitarinieluriisaleikkausta, niin Kiia hengitti tosi raskaasti ja ihan kuorsausta oli öisin. Niin nyt susta ei kuulunut mitään ääntä, kun sä nukuit, niin mä menin ihan viereen silleen, että haloo. Ja tosi mukava, että saa nyt nukuttaa, mutta nyt taitaa olla kurkku on vähän kipeä. Onko se niinku koko ajan vai silloin, kun sä nielaset? Nielasen, joo. Mutta ei tunnu, mä joo. Aamupalaksi Kiia söi ihan muutaman palan. Se sanoi siellä heräämössä, että voi ihan vaikka paahtoleipääkin syödä, kunhan ei on niinku, että se on pehmeetä ja sit vaikka tyyliin maitoon tai kaakaan niinku dippaa sitä. Oho.
Niin, aamulla sittenkin jo söi muutaman palan paahtoleipää silleen, että hän dippasi sen kaakaa ja se oli niinku tosi semmoista vetistä. Ja nyt sitten on tämmöistä tosi herkullisen näköistä. Äiti teki tämmöistä lounasta, pastaa, tonnikalaa ja kasviksia soseutettuna ja nam nam. Kyllähän tuo näyttää sitä syövän, mutta sitten vielä kun se pitää olla semmoista aika jäähtynyttä, ei saa syö lämmintä ruokaa, niin... Mutta kyllä se siitä. Pikkuhiljaa joka päivä parempaan suuntaan onko mulla Rasmuksen ruoka ollut tässä koko ajan? Rasmus ei äsken. Kakka! Täällä tämä herra toistelee kakka. No, silloin aina leikkaustakin. Joo. Kakka! Nyt vaan otetaan rauhallisesti tässä kotosalla ja sitten säännöllistä kipulääkitystä. Ja siitä se pikkuhiljaa. Eikä et sen kummempaa. Kaiken kaikkiaan toi leikkauskokemus oli ihan hyvä. Kiia nyökyttää päätä. Ja ei jäänyt mitään semmoista pelkoa, että jos joskus joutuisi menee johonkin leikkaukseen, niin ei silleen tarvitsisi pelätä. Sä tiedät, Kiitakin näin, ei tarvitsisi pelätä. Oli tosi hyvä kokemus. Jos nyt leikkauskokemus voi olla hyvä, niin oli hyvä kokemus. Joten jos joku on menossa samanmoiseen leikkaukseen, niin tsemppiä ihan hirveästi ja ei kannata. No totta kai leikkaus jännittää, mutta hyvin se menee ja olo helpottuu sitten sen jälkeen, kun saa ne nielurisat leikattua sieltä. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän lyhkäisen videon. Kuvasin pieniä pätkiä sieltä ja täältä ton meidän eilisen päivän aikana. Ihan hirveästi en viittinyt kuvata, mutta vähän pätkiä ja mä ajattelin, että tää voi olla ehkä kiva sitten jollekin katsoa, joka on menossa nielurisaleikkaukseen. Nähdään taas! Moikka!